Salibändiliiga saa nyt arvoisensa ratkaisun. Kovan ratkaisun. Ollaan menty jatkoajalle. Jatkoaika alkamassa. Ykköskentät valmiina. Ja Viikkarit toisen kerran saman tilanteen edessä kuin viime keväänä, jolloin ne hävisivät jatkoajalla Vantaa Floorball-tiimille Suomen mestaruuden. Katsotaan miten nyt käy. Viime hetken maalilla Viikkarit selvittivät tilanteen niin sanotusti kuiville ja pääsivät 15 sekuntia ennen varsinaisen peliajan täyttymistä Juha Salon maalilla vienolla loistavasta syötöstä tälle jatkoajalle, jota pelataan 10 minuuttia, mutta se pelataan sudden death-menetelmällä, eli maalista poikki, ja juhlat alkavat silloin heti, jos 10 minuutin sisällä jompikumpi tekee maalin. Viime vuonna jo Markku Pitkänen ratkaisi silloin tosi upean kuvion jälkeen maali, mutta tämä on niin pienestä kiinni. Se maali tulee aloittamaan uskomattoman riemuun ja toiset typertyvät aivan täysin, peli pysähtyy heillä. Sen jälkeen ei ole enää mitään tehtävissä. Se on kova, se on äärettömän kova paikka. Urheilu on tällä tasolla aika kovaa leikkiä nimenomaan. Nissinen metrin verran ohi. Maalivahti siellä syöksyy sitten toiseen kulmaan, rebound pallon perään. Kohta täyttyy ensimmäinen minuutti. Nyt 9 minuuttia jatkoaikaa, sudden death peliä jäljellä. Markkelin. Laidassa Kavekkari, keskellä luotettava toppari Sami Koskinen, mutta sitten antaa tänne laitaan. Sinne rymistelee kuitenkin Wietgren erittäin aggressiivisesti J.P. Lehtosta vastaan. Lehtonen menee aitajuoksutyylillä yli laidan. Ja tuomari näyttää, että ajanotto poikki. Ja vapaalyönnillä jatketaan. Pallo meni rikki. Nyt täytyy muistaa myös se, että 10 minuuttia on tämä jatkoaika vaan salibändissä ja sen jälkeen on sitten rangaistuskuljetuskilpailu, että onko se jommankin kumman joukkueen ase. Sitä on harjoiteltu niin paljon, että se ulottaa siihen sitten ja niin alkaa rauhoittelemaan jossain vaiheessa jatkoajalla. Näin pyörittelee palloa J.P. Lehtonen, Prahan lähtevä, taitava, pallon käsittelee, hyvä paikka jo siinä Halmeella, ja nyt kun tulee ratkaisu, ei tule vielä vetämään, pääsi Sami Koskinen, luotettava pelirakentaja, topparipelaaja, ja sitten nopea kentällisten vaihto, ja aika käy koko ajan, kohta 8 minuuttia jatkoaikaa jäljellä, Ahonen, Fernelius, kolmen rintama karvaa puolikentästä punapaidoilla. Ahonen, Jospan kasvatti, hänellä on jo kultamitali palkintokaapissaan Jospan joukkueesta keväältä 1994. Fernelius. Hienosti Vikingit on sen äsken 10 minuutin hullun hyökkäyksen jälkeen nyt pystynyt taas rauhoittamaan peliä ja lähtee pelaamaan taas sitä vanhaa taktiikkaa. Kyllä, niin näyttää tekevän. Voi, jos tämä menee rankkarikisaan. Se olisi vähän ikävä ratkaisu, mutta on mielenkiintoista nähtävä. Hintika pompottelee kuin jääpalloilija. Bändiliigassa, mutta korkealla mailalla pompottelee yli polven tason tämä pellava pää. Ja niin tulee Viikkarien vapaa lyönti, 7,5 minuuttia. Aika kuluu kummankin joukkueen kannalta kiduttavan nopeasti. Maali pitäisi saada aikaan, ettei tarvitsisi mennä rankkarikisaan, joka on äärettömän rankka ratkaisu niiden kaverien kesken, jotka siihen joutuvat tai pääsevät. Ja sitten niiden kaverien kohdalla, jotka siinä vetävät hutikutiin, vetävät ohi. Nyt on tiukka paikka puolustaa oikein tää kuvio. Muistaa nämä vanhat perussäännöt. Ja vetää, ja nyt kun tulee ratkaisu, nyt se tulee! Laine ratkaisee finaalit, ja sitten alkaa hurja riemu, ja toisella puolella alkaa melko masentavat tunnelmat. Suomen mestaruus on ratkennut, Viikkarit eivät toista kertaa hävinneet jatkoajalla, kun jatkoaika on pelattu 2 minuuttia 52 sekuntia. Raine Laine tekee ratkaisun, hirmuinen riemu. Laine osuu siinä maaliin. Nyt on mielenkiintoista katsoa, että kuinka lähellä Raine siinä tilanteessa on. Katso, Esa Karjalainen ampuu. Loistava kierto, rebound. Ei ole maalialle, aivan hyväksytty, hieno maali. Hyväksytty maali. Aivan selvä, ei mitään epäselvyyttä, aivan selvä maali. Karjalaisen kierto, veto. Maalivahti pudottaa rebound-pallo, jonka kauhoo maalivahdin alueen ulkopuolelta sääntöjen mukaisesti sisään. Aivan. Hieman katsot, oliko maalialue, mutta ei missään tapauksessa. Aivan oikein tilanne. Kyllä. Ja sinne menee Suomen mestaruus vuonna 1998 on ratkennut. Suomen mestaruuden voittanut Helsingin Viikinkien joukkue. Eli sen sarja nyt maan pääsarjassa on 5., 2., 3., 4., 3., 2. ja SM-kultamitalli 7. pääsarjakauden päätteeksi. Näin me onnittelemme Helsingin Viikinkejä. Siellä on melkoinen riemu tuolla katsomossa ja ylimmillään. Ja nyt meillä on sitten tuolla haastattelupisteessä joukkueen manageri, hyvin tuttu mies myöskin noista lauluhommista, Kurt Westerlund. Finaali on päättynyt ja mulla on tässä aika iloinen manageri vieressä, Kurt Westerlund. Kerro vähän 7 vuoden odotus ja kerro nyt pikkusen mitä liikkuu päässä.
nyt liikkuu niin hyviä asioita mielessä. Tähän on nähty äärettömän paljon töitä. Ja mun täytyy sanoa, että mä itken tänään ilosta. Ja tää on yksi mun ehkä parhaimpia asioita, mitä mulla on ikinä tapahtunut. Aivan mieletön fiilis. Oilers meni kuitenkin 2-0 johtoon finaalivaiheessa. Oliko missään vaiheessa sellainen olo, että epäilit, että näinköhän se mitali karkas tai se kirkkain mitali karkas nyt käsistä? Ei, koska me kaikki tiedettiin viime vuodesta, että me oltiin silloinkin 2-0 häviöllä, mutta nyt me tehdään se. Me tullaan ja otetaan kiinni, ja kun me tasoitettiin se, niin me tiedettiin, että turha tasoittaa, jos me ei viedä sitä loppuun. Ja vähän onnea mukana, niin nyt se oli meidän vuoro. Nyt se on Viikkareiden vuoro. Haluaisitko nostaa joukkueesta jotain ihmisiä esiin, ketkä on tänä kaudella noussut sieltä ylös? Koko joukkueen. Tää on aivan äärettömän hieno fiilis. Kiitos Kurra ja onneksi olkoon. Kiitos paljon. Siinä joukkueen sankari kurkku suorana Raine Laine ja koko joukkue, ketään sen kummemmin erikseen nimeämättä, ja tunnelmat ovat ylimmillään. Helsingin Vikingit ovat 7. pääsarjakaudellaan voittaneet Suomen mestaruuden salibändissä. Nousevassa urheilumuodossa, ja JP, jos sinulla on vielä tähän jotain kommentoitavaa, niin anna mennä. Saanko sillä tavalla, että Oilers teki hienon finaalisarjan. Heillä on vielä aikaa saada, ja nyt näkee tuosta Vikingin juhlinnasta, että sitä todella haluttiin sitä voittoa. Heillä jäi viime kaudesta monelle pelaajalle niin huono mieli siitä viimeisestä ratkaisusta, ja nyt kun he sai sitten itse tän näin, niin he nauttivat tuplatti vielä sitä enemmän. Että ilo on niin spontaani, että täytyy oikein olla iloisia myös heidän puolesta. Niin kuin Kurri sanoi, nyt he sen sai, ja taas Oilersin pelaajien kannattaa muistaa, että heillä on paljon aikaa, he on paljon nuorempia pelaajia, ja tuolla Vikingin joukkueessa on sellaisia pelaajia, jotka pelaa ehkä viimeisiä kausia, niin heille se suotakoon tällä kertaa. Todella niin kuin Kure sanoi, niin spontaani ilo koko joukkueessa. Loistava ilo siitä, että nyt he sai sen, ja vielä kun he tuli takaa ohitte, niin se maistuu varmasti senkin takia entistä niin kuin paremmalta. Ja seuraavaksi siinä on haastattelussa Raine Laine, täytyy sanoa, että siinä soin juuri hänelle tämän ratkaisun. Loistava urheilija. Loistava urheilija, ja lähtee Prahaan, ja siellähän on toukokuun viimeisellä viikolla toiset tämän lajin maailmanmestaruuskilpailut, ja nyt on Matin haastattelussa tämän ottelun suuri sankari. Sankarit täällä vaan kentällä vaihtuu. Raine, kerro sä nyt vähän puolestasi, että minkälaiset fiilikset oli heti maalin jälkeen? No mikäs tässä on, todella mahtavat. Pelkäsin jo, ettei mene sisään, mutta onneksi toi Paskiainen meni. Sinne putosi takakulma. Ja voitto tuntuu varmaan vaan aina paremmalta, kun pääsitte takaa tulemaan. Kyllä. 15 sekuntia pojat jo luuli varmaan, että mestaruus on tulossa, mutta tultiin kokemuksella takaa. Miten vähän kommentoisit tätä matsia? Se oli kuitenkin aika semmoista kyttäilyä sinne loppuun asti. Oliko tällainen taktiikka alusta asti joukkueella? Kyllä. Oilers otti vähän korkeammalta nyt kiinni, mutta kummatkin kyttäs pikkasen. Ja miten tästä eteenpäin? No mitäs tässä näin? Juhlitaan varmaan aika railakkaasti tänään ja viikkoja eteenpäin. Mä toivotan oikein hyvää jatkoa koko joukkueelle. Kiitoksia. Ei muuta kuin täältä selostamusta myöskin sydämelliset onnittelut Viikkareille, ja myöskin onnittelut hävinneille osapuolelle Oilersille upeista otteluista. Toistettä kerrotaan vielä Viikinkien tie Suomen mestareiksi. He voittivat runkosarjan 22 ottelua, 17 voittoa, 3 tasapeliä, 2 tappiota. Puolivälierissä Viikingit Jospa 3-0, otteluin 9-0, 6-2 ja 5-4. Välierissä Helsingin IFK:n otteluvoitoin 3-1, ja sitä kautta tuli sitten paikka näihin finaaleihin, jonka he hoitivat tässä vihon viimeisessä 5. finaalissa sen jatkoajalla, kun sitä oli pelattu 2 minuuttia 52 sekuntia, ja maalin tekijänä oli rebound pallosta Prahan lähtevä numero 96 Raine Laine. Siinä on tämä tarina yksinkertaisesti. Pronssimitalit vei jo aikaisemmin Helsingin IFK Gunnersilta rangaistuslaukauskilpailun jälkeen 3-4. Putoajat ovat SSV ja KV, nousijat Ruru Hämeenlinnasta ja NST Lappeenrannasta, ja nyt siellä on mitallijuhlat sitten ylimmillä, ja on meillä vieläkin siellä haastateltavia lisää. Heikkisen Jussi. Meillä on toinen maajoukkue mies täällä Viikkareista nyt edessä. Heikkisen Jussi, pelasit jälleen loistavan matsin, vaikka yksi takaisku meni sinne selän taakse. Mihin oikeastaan ottelu ratkesi sun mielestä? No se on vaikea sanoa, että tämä oli tällainen samanlainen kuin pari edellistä matsia, tosi tiukkaa vääntöä.
Kyllä voi melkein sanoa, että se on ihan tollainen yksittäinen onnistuminen ratkaisi tällä kertaa. Raine teki jatkoa ja se olisi voinut mennä kummalle tahansa. Minkälaiset tämmöiset matsit on veskarille? No tänään oli aika hankala, ainakin henkilökohtaisesti. Tuli suhteellisen vähän tilanteita ja sitten toi Oilersin johtomaali niin tuli vähän yllättäen. Mä luulin, että siellä oli kaveri peitossa, pääsi vetämään ja ei kerennyt putkia laittaa kiinni, että längistä meni. Et pitää pelata loppuun asti matsit vaan. Totta kai, eli pakko kysyä sulta myös, mitä tästä eteenpäin? Mitä? Nyt? Että mitä tästä eteenpäin? No, nyt otetaan vähän voitonjuhlaa ja sitten katsotaan. Kyllä tässä varmaan pari päivää menee. Okei, ansaittu juhla alkakoon. Kiitos. Samalla kiittelen sinua JP oikein kädestä pitäen. Nämä ovat ratkoisia hetkiä. Olen samalla opiskellut yhden hienon urheilulain itselleni lisää. Ja hyvät katselijat, teille kerron, että lauantaina ryhdymme sitten seuraamaan lentopalloilun lopputapahtumia. Tänään on jo pelataan Halikossa ensimmäistä finaalia saman aikaan kun me tätä nauhoitamme. Ja lauantaina 4-0 ohjelmassa tulemme mukaan. Se toinenkin ottelu salipulan vuoksi pelataan meillä Halikossa. Vastakkain ovat tässä finaalissa Perttelin Peikot ja KuPS Volley. Joten tervetuloa silloin mukaan. Nyt oikein mukavaa yötä kaikille täältä Pasilan kovasta tunnelmasta.